Bussinkuljettaja on palvelun ammattilainen. Hänen luottaa maassamme joka vuosi yli 400 miljoonaa matkustajaa. Tasainen ja turvallinen matka on osaamisen seuraus. Yhä tärkeämmäksi muodostuu kuitenkin palvelun ja miellyttävän ilmapiirin merkitys. Kuljettajan tehtävänä on myös viihtyisän ilmapiirin luominen. Bussimatkalla matkatavarat kulkevat kätevästi mukana. Matkatavaroista huolehtiminen on osa matkustusmukavuutta. Myönteinen ensivaikutelma luo perustan palvelutilanteen onnistumiselle. Palveluhenkinen, osaava ammattilainen ansaitsee aina asiakkaan arvostuksen. Salam. 5 ja 50. Ja 4 ja 50. Ennen liikkeelle lähtöä kuljettaja varmistuu, että pysäkiltä tulleet ovat turvallisesti paikoillaan. Bussinkuljettajan ammattitaitoon kuuluu varjella ihmisiä turhilta kaatumisilta. Matkustajien huomioon ottaminen jatkuu teknisesti oikealla auton käsittelyllä. Pehmeällä ja joutuisalla lähdöllä bussi mukautuu liikenteen rytmiin. Kuljettajia kumpikin. Tyytyväiset asiakkaat ovat myös pysyviä asiakkaita. Kuljettaja on yrityksensä tärkein markkinoija. Tuo yhteistoiminta on tosi tärkeää, kun tuolla ollaan lastaamassa ja purkamassa linja-autosilla, että vähän helpotaan kaveria siinä rahdeottamisen jättämisessä. Sillähän tavalla me saadaan nämä kaikki hommat hoidettu paljon paremmin ja kaikilla työ on paljon miellyttävämpää. Eikä se yksin rahtihomma, onhan se täällä varikollakin niin hyvä, että vähän helpataan vaikka kaveri pesussa, niin jono kulkee nopeammin. Joo, monta kertaa niin on niin isoja kollejakin, että täytyy olla, ettei yksin saa nostettua ja on liukkaita ja näin, niin se on kyllä hyvä, että autetaan toinen toisiaan. Siinä käy aikakin nopeammin sitten, ettei ei tule kiire. Ja kaksi näin helpompaa kuin yksi. Niin on. Se on semmoinen, vaan toi mallit kun vähän muuttuu, niin siinä olisi varmasti taas pientä koulutusta pidettävä siinäkin mielessä, mitä tykkää, onko se tarpeellista. Pieni oppitunti aina paikallaan tuottaa erilaisen auton. Ja se olisi Martti pistettävä mieleen, että pidettäisiin semmoista pientä koulutusta. Yhtäkkiä joku aamu, kun tulee talliin, niin on joku auto, mitä ei ole koskaan ajanut, niin siinä tulee semmoista pientä henkkapuolta, että tarvitsisi tietää vähän mitä. Ja vaikka on sama koritehtaan tehty kori, niin saattaa olla toiminnot ihan erilaisia. Pojat, pitäisiköhän nyt kun lähestyy taas nämä ajotaitokilpailut, mitäs mieltä olette, kun mennään taas vähän karsintakilpailuihin kokeilemaan? Niin. Kyllä, sitä voisi mennä tietysti. Aina se oppia ja harjoitusta sekin uusien korien kanssa. Ihan mielenkiintoinen se voisi olla. Hyvä mun mielestä, niin koittakaa vaan puhua siellä keskuudessa, että tulee nimiä tuonne listalle ja mennään isolla joukolla yrittämään. Täytyy yrittää. On tärkeää myöskin tämä asiakaspalvelu, että se on ystävällistä ja että on palvelualtis ja näin, niin se tuntuu paljon mielekkäämmältä se työ, kun on se oikea asenne siihen ja matkustajat myöskin huomaa sen. Bussin palvelutoiminnan tuottaminen alkaa jo paljon ennen kuin auto on lähtölaiturissa. Palvelun onnistuminen edellyttää, että auto on turvallisessa, luotettavassa ja tehtävän mukaisessa kunnossa. Auton ulkopuolelta tarkistettavia kohteita ovat esimerkiksi tavaratilan siisteys sekä renkaiden ja pyörien kunto. Monet auton toimintavarmuuden kannalta keskeiset tarkastuskohteet ovat moottoritilassa. Tärkeimpiä asioita ovat moottorin nestemäärät, mahdollisten vuotojen toteaminen sekä hihnojen kunto ja kireys. Yleisöaikataulujen saatavilla olosta
ja rahastusvälineiden toimintavalmiudesta varmistuminen kuuluvat linjan lähtövalmisteluihin. Elektroniset rahastuslaitteet tulevat muuttamaan kuljettajan aloitustoimia. Siitä huolimatta mukana pitää olla riittävästi sopivan kokoista vaihtorahaa. Auton papereiden sekä auton että kuljettajan henkilökohtaisen ajopäiväkirjan tulee ajon lähtiessä olla ajan tasalla. Ajopiirturin käyttö on paitsi lakisääteistä, myös oikeussuojan turvaavaa oikein toimivalle kuljettajalle. Pika- ja express-vuoroilla auton tehtävän mukaiseen varustukseen kuuluu toimiva mikrofoni. Matkustamon tulee olla tervetulohenkisessä kunnossa. Penkkien selkänojat pystyasennossa ja päänsuojat ja verhot hyvin paikoillaan. Myös sisälämpötilan tulee olla säädetty sopivaksi. Löytötavaroista huolehtiminen on osa palvelua. Terve. Terve. Tässä olisi näitä ajopiirturin kiekkoja taas. Selvä. Mä laitan ne tuonne kansioon. Ja aamulla löytyisi tämmönen sateenvarjo ja avainnippu samalta penkiltä mun autosta. Aha. Ilmeisesti sama henkilö jättänyt. Joo. Täytätkö sä tuon löytötavaran ilmoituksen? Niin Joo. sitten on taas tiedot. Rahdinkuljetuksen merkitys linja-autoliikenteelle on kasvamassa. Aikataulun mukainen linjaliikenne ja kattava linja-autoasemaverkosto tavoittaa koko Suomen. Tässä, kuten kaikessa bussinkuljettajan työssä, kysytään tarkkuutta ja huolellisuutta. Kun kuljettaja rahtia vastaanottaessaan huomaa paketin olevan rikki, ilmoitus matkahuollolle ja merkintä rahtikirjaan siirtää korvausvastuun vahingoittuneesta tavarasta pois liikennöitsijältä. Palvelu on useilla sektoreilla parantunut huomattavasti. Asiakkaat ovat tulleet vaativimmiksi. Hei! He ovat tottuneet hyvään palveluun. Myös linja-autoliikenteessä tilanne on tuntuvasti parantunut ja tulevaisuudessa panostamme yhä parempaan palveluun. Nykyaikana monet tärkeät lähetykset kulkevat säännöllisesti bussien tavaratiloissa, kuljettajien pitäessä huolta niistä jokaisesta. Turvallisuusväli, osa turvallisen, mukavan ja taloudellisen matkanteon perustasta. Pitämällä turvallisuusvälin kuljettaja voi noudattaa omaa ajorytmiään. Vaikeistakin asiakkaista yleensä selvitään myönteisellä suhtautumisella. Terve, mitä äijä? Terve. Paljon kaupunki maksaa? 5,5 markkaa. Se on liian paljon. 300. 5,50 on taksa. 300. Se kallis. 5,5. Lupaathan olla siivosti, sitten täällä on muitakin matkustajia. Ai ja, morjens. No niin. Riittää. Kiitos. Hyvä. Erilaiset matkustajat tuovat vaihtelua ja sisältöä bussinkuljettajan arkeen. Bussi on paikka, jossa voit levätä, nauttia viihtyisestä ja turvallisesta matkanteosta, musiikista sekä hyvien ystävien seurasta. No niin, siinä taas näyttää, että lomat on pidetty ja työt alkaa. No niin, tervetuloa töihin taas. Kiitos, kiitos. Eiköhän mennä mukaan tähän kuljettajakilpailuun. No eiköhän se ole sen arvoinen homma. Katsotaan kumpi on kumpi. Nimenomaan. Ammattitaito, sen säilyminen ja ajantasolla pysyminen eivät enää voi olla pelkän kokemuksen varassa. Tarvitaan jatkuvaa koulutusta. Monet koulutukselliset tilaisuudet, esimerkiksi ajotaitokilpailut, tuovat tervettä vaihtelua säännöllisen työn lomaan ja luovat yhteishenkeä.
Palvelulle asetettavat vaatimukset kasvavat. Välineet kehittyvät sekä lainsäädäntö ja määräykset muuttuvat. Taloudelliset tosiasiat ja kiristyvä kilpailu tuottavat uusia vaatimuksia. Ilman koulutusta emme pysy mukana muutosten rytmissä. Koulutuksen tarve tavoittaa meidät kaikki. Ammattitaidon säilyttäminen ja kehittäminen on sekä yksilön että yrityksen kannalta välttämätöntä. Koulutustarjonta käsittää muun muassa asiakaspalvelua, liikenneturvallisuutta sekä tekniikkaa. Kuljettajan suorittama ammattitutkinto on myös yksi ammattipätevyyden mittari. Useimmille suomalaisille bussi tarkoittaa paikallisliikennettä töihin, kouluun ja ostoksille. Kuljettajalta vaaditaan paljon. Vaaditaan stressinsietokykyä, tasapainoista mieltä ja vankkaa ammattitaitoa. Bussinkuljettajan onnistuminen paikallisliikenteen palvelutehtävissä luo kuvaa koko alasta ja ammattikunnasta. Lähes puolet bussinkuljettajista työskentelee paikallisliikenteessä. Linja-autossa on mukavampi istua kuin pikkuautossa. Tässä on vähän ylempänä. Oikea suhtautuminen työhönsä, itseensä ja läheisiinsä luo perustan liikenteessä ja koko palvelutehtävässä menestymiselle. No Pete, mitä sulla on läksyjä tänään? Suomen kielellä. Kokeet? Muuten vaan tavallista. Osaatko läksyt ja? No, oliko sä ehdi mun verryttelyvaatteet millaisessa kunnossa? Meillä on peliin. Tuolla puhtaanut pesu. Mulle pessy. Kova otteluilla. Nähdä kuin käysi. Mä teen häviä. Hävitään vai? Me voitetaan. Vai mitä Peti? Jaha, kello on noin paljon. Nyt täytyy isin lähteä töihin. Kuljettaja on kunnossa. Auto on huollettu, pesty, siivottu ja tehtävänmukaisessa varustuksessa. Auto ja kuljettaja ovat molemmat valmiina palvelemaan asiakkaita. Ammattilainen kykenee joustavaan ja turvalliseen ajoon, kelillä kuin kelillä. Jalankulkija ei aina tiedosta turvattomuuttaan. Bussinkuljettaja on ammattilainen, jonka harjaantunut vaisto ja kokemus auttavat toimimaan tilanteen vaatimalla tavalla. Liukkaat alamäet ja risteykset kysyvät malttia ja ammattitaitoa. Vaikeissakin olosuhteissa bussi lähtee ja tulee aivan varmasti. Aikataulusta on tarvittaessa tingittävä turvallisuuden hyväksi. Lukkiintumattomat jarrut saattavat olla hyvä apu yllättävässä tilanteessa, mutta mitkään varusteet eivät korvaa ammattikuljettajan taitoa ja malttia. Jokainen päivä on erilainen. Palvelutehtävä liikenteessä merkitsee aina uusia haasteita. Hyvä kuljettaja tiedostaa liikenteen riskit, omat ja ajokkinsa rajoitukset, huolehtii kunnostaan ja taidoistaan. Hyvä bussinkuljettaja tulee aina olemaan arvostettu ammattilainen.